alkaa ja aloitetaan sitten läsnäololla. Minä tässä huutelen, mitä on paikalla. Aalto Ari. Aaltonen Erja. Heinonen Pekka. Tiukkamäki Terttu. Taijun esteellinen käsittelemään jotakin asiaa, niin ei hoidettava asioita valtuusta puheenjohtajalle tai sitten sihteerille. Nämä asiat on sitten tiedossa sitten uudella kaudella. Sitten pöytäkirjan tarkastajien valinta. Eletty tässä vaikeita aikoja, niin vaikeimmat ajat ovat vielä edessä. Ja näin muodoin niin tulevan valtuuston kannattaa kyllä todella paneutua siihen. Se pitäisi kyllä oikeastaan vuosittain päättää, että jatketaanko sitä mandaattia vai onko siinä tarkistamista vai eikö siinä ole. Ja on pakko tässä todeta, että mä olen samaa mieltä kuin Sakalainen mielipidekirjoituksensa alkukappaleessa, kun hän totesi, että Urjalan Sanomat on viime aikoina kiinnittänyt kovasti huomiota tuohon Akaan Pilmakosken alueeseen, ja tämä Urjalan puoli on jäänyt vähän niin kuin lapsipuolen asemaan. Onneksi Forssan lehti on aivan mielestäni erinomaisella tavalla hoitanut tätä hommaa, ja siellä on ollut mukana hyvinkin paljon Urjalan kunnan asioita. Se on todella hieno asia. Muilta osin niin on sellaisiakin asioita, jotka liittyvät niin Urjalaan ja Urjalan kuntalaisiin. Mä tilasin Urjalan Sanomat koko 40 vuotta, kun olin Urjalasta pois. Se osoittaa yhtenä pienenä esimerkkinä siitä, että lehti on varsin suosittu. Myöskin ulkopuolella asuvat tilaisesti käyttävät paljonkin. Ja tällä tavalla, mutta ehkä lähemmäs kuntalaisia tai tulossa. Toimituspolitiikka. Jätki siitä purkamisesta sinne, tuon yhteistyön purkamisesta Akaankaassa. Uudestaan neuvottelu. Sehän pitäisi aina käsitellä sen vuoden aikana, kun se on jätetty täällä. Missä se on? Aloite on käsittelyssä, eikä sitä tarvitse käsitellä sen vuoden aikana, kun se on jätetty. Joka minulla oli sellainen käsitys. Aika iso asia on käsitellä, kun marraskuussa jätetään. Niin. Ja kuinka sitten tämmöinen homma, että mitä vasta Huhdin postiosoite on Akaa? Se on Itellan virhe, se on korjattu. Se oli Itellan oma virhe. Selvä. Se on korjattu. Mä ajattelin, joko sinne on liitetty, on muukin perääntyvä asia. Sitten on semmoinen asia vielä, että nämä puhelinjutut, kun ne on, se kuuluu perusturvalautakunnalle, kun sinne on pantu puhelimet johonkin, että sinne pääsee enää ollenkaan terveyskeskukseen eikä hammaslääkäriin, se on keskitetty ajanpainamus. Ja apteekit on muun muassa siitä kärkästyneitä, kun meikä ei pääse. Mutta siinä on salainen puhelinnumero itsellä, millä he päästä, mutta he kitsoivat, että heikään ei pääse. Ja sitten on tämä, se pitäisi se ottaa siinä perusturvalautakunnassa käsittelyyn se, että ne puhelinnumerot palautettaisiin takaisin tällä Urjalassa aina. Se on kauheasti näin keskineitä ihmisiä, mutta me ei saa päästä sinne. Ja kun joku outo ihminen Toijalasta vastaa ja se kyselee kaikki yksityiset asiat, että tämä tuli aina toimijat, jotka ovat vastassa. Puhelintein tänne oli niin turvallinen varoista, niin soittaa, että kun se menee Toijalaan ja Tampereelle, niin hän elästyy jo sinä. No niin, joo, ihan hyvä huomio. Kyllä sen viesti on viety ihan kerrasta toiseen ja siellä on teknisiä ongelmia ollut ja ne on kokonaan sitä yrittänyt parantaa. Sitten vielä kysyn sitä, että onko tämä jossakin hallintosäännössä, missä se, että tuo poissa oleva valtuuston jäsen täytyy ilmoittaa sitä puheenjohtajansa etukäteen. Se on valtuuston omassa työjärjestyksessä. Se on ihan täällä. Sitä ei ole noudatettu. Ei. Ei, hyvin huonosti on noudatettu. Niin, sitä ei ole koskaan noudatettu. Ja niin, siitä on tehty aika probleemaa. Joo, siitä kannattaa sitten pitää tarkemmin kiinni näistä säännöistä. Se olisi tarvinnut ilmoittaa kyllä aikaisemmin kaikille, koska
koska tässä nyt kävi sitten sillä lailla, että kun muun muassa niin viime kertaa oli paikalla ja se ajettiin pois. Se on jokaisessa aina, kun tulee valtuutetulle. Se lukee täällä joka esityslistassa aina täällä. Mikä? Se lukee, että pitää ilmoittaa esimerkiksi. Se lukee aina täällä, kun... Täällä on aina tarvinnut... Jos luette tämän vaan tarkkaan, se täältä löytyy. Se on ollut joustava menettely, kun ei siihen ole kukaan puuttunut. Sitten nyt puututtiin, mun vuorolla niistä puututtiin ensimmäisen kerran. Täällä oli samassa kokouksessa 3 varajäsentä, joita ei jaettu ulos, kun ei nekään ollut ilmoittanut. Mutta mitäs sitten? Olisi saanut muutkin ajaa pois. Valitettava tilanne. No se on valitettava tilanne. Ei ketään ulos ajettu, mutta tilanne oli valitettava. Niin. Mä pidän tässä nyt tunnin puheen, kun meitä on kiire pikkujoulu. Hyvä joulua.